Yhteistyössä Turtlevaks tuotteet. Puolessa tunnissa naapurin kateelliseksi. Turtlevaks. Vaihtoautomaa ostaa ison autosi. Vaihtoautomaa ostaa pikkuautosi. Tule käymään. Vaihtoautomaa.com. AD jatkaa auton matkaa. AD. Moikka ja tervetuloa mukaan Kaasujalan uudelle kaudelle. Ensimmäiseksi tapaamme viikon autovieraan keittiömestari Kari Aihisen. Ensimmäiset automuistot on varmaan sellaiset meidän perheellä, isällä ja isoisällä tai pappalla oli. Ajettiin aina Mersulla, ne on ensimmäiset muistot, autoalainen Mersu. Mersu tai sitten meidän rekka-autot, meillä oli iso kuljetusliike, mutta kyllä mun ensimmäiset muistot, mä otan silmät kiinni, ollut iso musta Mersu, se taisi olla yksi keltainen Mersu, tumma sininen ja viiniin punainen. Olen istunut pienenä poikana paljon Mersuissa ja rekka-autoissa. Sä pelasit pitkään jääkiekkoa. Miten siihen aikaan kuljettivatko vanhemmat lapset treeneihin kuin nykyään? No joo, se on mun sama periaate. Mun äiti on kuskannut mua Nousiaisista Impivaaran lätkähalliin satoja tuhansia kilometrejä. Ja mulla on nyt sama periaate mun poikia kohtaan. Kyllä pojat haluaa mennä reeneihin, kyllä isi vie. Mä oon ikuisesti kiitollinen mun äidillä, ketä vei aina reeneihin. Isi kun tuli töistä, isi aina haki mut reeneistä. Oli sitä impparista tai varistolla reenit. Oon myöskin istunut aika paljon niin autossa ja myöskin busseissa sitten pelimatkat. Mutta kyllä se selvä homma oli. Ja mä oon huomannut, että on periytynyt mun vanhempaa Kasper-poikaa. Tarkkana siitä lähtöajasta, koska lähdetään reenit olla varmasti ajoissa. Ja oli keli mikä keli. Oma ensimmäinen auto taisi olla semmoisessa järjestyksessä, taisi olla, meidän äidillä oli semmoinen valkoinen Honda Civic. Mutta sitten kun menin armeijaan, niin isä osti mulle semmoisen ihmeellisen keltaisen Fiat Mirafiori. Muistan, maksoi silloin 10 000 markkaa. Ja se pointti oli siinä silloin, kun pelasin Turun palloseurassa silloin lätkää. 4 kertaa viikossa oli harjoitusvapaa, niin päivää selvä, että isi tai äiti ei päässyt mun armeijasta hakemaan. Töitäkin piti väli tehdä, niin mulla oli semmoinen keltainen Fiat Mirafiori, takavetoinen Fiat Mirafiori, inspired by Markku Alen. Se oli mun ensimmäinen semmoinen henkilökohtainen oma auto. No, autoissa on tapahtunut pientä kehitystä. Millaisella autolla köröttelet nykyään? No tällä hetkellä mä ajan ihan upouudella tuliterällä, tällaisella valkoisella BMW X4, sitä ennen mulla oli tommonen Farmari vitosen neliveto, hieno Black Edition BMW, ja olen ylpeä, onnellinen BMW-brändilähettiläs ollut viimeiset kuusi vuotta, että ajan aina BMW:llä, ja pakarinen pitää mua hyvänä siellä, ja sitten mä koitan pitää BMW:tä hyvällä, pitää hyvässä ruuassa ja hyviä yhteistyötapahtumia tehdään. Olen ollut kyllä erittäin onnellinen otettu, että joskus aikoinaan sain BMW:n kanssa tämmöisen yhteistyökumppanuussopimuksen, ja ajan BMW:llä, pidän sitä puhtaana ja maksan mahdolliset parkkisakot itse. On hienoja autoja, varsinkin kun saa ajaa niin uudella autolla. Et se on jotenkin semmoinen valtava etuoikeus, että sulle soitan, tuut sä hakekapetaan uuden auton. Ja sitten taas toisinpäin, hyviä yhteistyökumppaneita mulla on paljon, mutta kyllä täytyy sanoa, että BMW on ollut viimeiset 6 vuotta ehdottomasti mun ykkösyhteistyökumppani. Olet kahden pojan isä, jotka harrastavat jääkiekkoa. Minkälaisia vaatimuksia Aihisen perheessä autolla on? No silloin aikoinaan, kun tehtiin soppari, oli vielä 2 turvaistuinta autossa ja muuta, niin silloin oli päivänselvä homma, että semmoinen minimiauto oli vitosen farmari. Ja jos mä nyt katson autoa, niin kyllä se vitosen farmari on edelleenkin, koska varsinkin Kassupela on vielä niin kuin maalivahti, niin jokainen tietää, lätkää patjat ja rällät ja kilvet niin kasvaa koko ajan. Että toi nelosen X4 on loistava, mutta jos mä saan valita, mikä on niin mun henkilökohtainen lemppariauto on kehittynyt tässä BMW-brändilähettinä viimeiset 6 vuotta, kyllä se on se vitosen farmari. Millainen kuski olet? No,
tietenkin kun sä oot brändilähettiläinen, niin sunhan pitää olla niinku tyylikäs, rauhallinen, mitä mä välttämättä aina niinku on, mutta tietenkin sellainen, saat edustaa yhtä maailman isointa firmaa BMW:tä, niin sun pitää olla aika niinku fiksu jätkä ja tietenkin on hyvät, koska sulla on cruiserit ja vakionopeussäätimet ja muuta, niin pitääkin olla ainakin tyylikäs kuski. Mutta kyllä mä oon aina ollut aika niinku fiksu jätkä, että tietenkin joskus tällainen vanhoista kevytmoottoripyöräaikakausit, kun piti ottaa peilit ja vilkut pois, mutta tuommoinen ohittamisessa ja vilkun käytössä mä oon ehkä hiukan huono, mutta se tulee siitä kilpailuhenkisestä, siitä pitää päästä ihan iholla jäkkiä ohi ja muuta. Mutta mä täytän tänä vuonna 47 vuotta niin, ja kaksi poikaa kyydissä, niin pitää myöskin kantaa vastuu ja ennen kaikkea se, että sä edustat BMW:tä, niin pitää olla tyylikäs fiksu kuski. Sä oot saanut ajaa jo monta vuotta hienoilla autoilla, mutta jos ihan minkä tahansa auto saisi valita, niin mikä se olisi se kapea-aihisen unelma-auto? No tietenkin siihen voisi liittää semmoisen auston tarinan. Jokainen tietää, miten fanaattinen Kimi Räikkösen fanima on. Ja nyt Kimi vaihto tallia ja voisi käydä pyörähtämään ehkä Kimi Räikkösen kotiautotallissa Sveitsissä ja katsoa, mikä menopeli siellä voi. Sieltä voisi ehkä jonkun valita, mutta mä en ole ikinä ollut. Mä siitä onnellisessa perheestä. Mulla on aina omasta mielestäni ollut hyvät, hienot autot. Vaikka olikin Fiat Mirafiori, mutta se oli kumminkin omilla rahoilla ostettu. Ja myöskin sitten semmoinen, että mä en ole koskaan ajanut mitään superautoja. Jos mä katson, mikä superautoja mä oon ajanut BMW X6 ja ehkä tänä vuonna saan oman tallini myöskin uuden X5. Mutta mä en osaa sanoa Ferrareista tai Lamborghiniista, mitä ne on. Et ehkä hienoin auto, millä mä oon ajanut, mulla oli semmoinen valtava X6, olisiko se yli 2,5 heppaa, ja sen kun laittoi käyntiin, niin mä avasin oven ja tulin ulos oikein kuuntelemaan sen äänet. Sen äänet oli niin kuin valtavat. Se on ollut hienoin auto, mitä mä oon ajanut, mutta mä en osaa siltä vaan haaveilla, koska on ollut etuoikeutta, että aina on saanut myöskin ajaa aina hienoja autoja. Kaasujalka esittelee. Seuraavaksi vuorossa on viikon autotarvike. Turtlevax Snowfoam vaahtosamppo on esipesuaine. Eli se on vaahdottimella levitettävä esipesuaine auton ja ajoneuvon maalipinnoille. Ja tosiaan se on helppokäyttöinen ja siitä saadaan nopeasti esipestyä se auto ennen varsinaista pesua. Vaatiiko tuon shampoon käyttäminen jotain erityistoimenpiteitä vai levitetäänkö se vaan ihan auton ympäriinsä? Joo, ei se vaadi mitään erityistoimenpiteitä. Eli levitetään ihan ylhäältä alaspäin, niin kuin auto shampoo yleensäkin levitetään, auton pesu aloitetaan. Ja tosiaan ainoa mitä siihen vaaditaan on se vaahdotin sitten tuon shampoon lisäksi. Entä sitten kun auto on esipesty, mitä sitten tapahtuu? Sen jälkeen otetaan ihan perinteisesti ämpäri, sieni ja hyvä autosamppoa Turtlevaxilta. Ja aletaan peseä sitä autoa kunnolla, eli saadaan niin kuin pestyä siitä se viimeinenkin lika pois. Ja sitten esipesun jälkeen on aina hyvä suorittaa se kunnon pesu siihen autolle. Turtlevax Snowfoam vaahtosamppo on siitä hyvä tuote, että se on helppokäyttöinen, se on äärimmäisen helppo levittää ja sillä saadaan puhdasta jälkeen hyvin nopeasti. Moottoriöljyn liiallisesta kulumisesta puhutaan paljon. Autoalalla kuitenkin sanotaan, että öljyn kuluminen kuuluu asiaan. Mutta milloin normaali muuttuu epänormaaliksi? Tässä jaksossa puhumme moottoriöljyn liiallisesta katoamisesta. Kun puhutaan öljyn haihtumisesta, pitääkö moottoriöljyä ihan oikeasti kulua? Se on hyvä kysymys ja se askarruttaa kuluttajia, että pitäisikö öljyä kulua. Että monet sanovat, että moottori ei toimi kunnolla, jos ei se hieman kuluta öljyä. Me yleensä kysytään vastakysymys, että jos se öljy ei pysy siellä moottorissa, niin onko se hyvä juttu? Eli moottoriöljyä, kun ajatellaan, niin autovalmistajat on yhdessä öljyalan kanssa määritellyt tekniset tarpeet ja yhdessä kaupalliset intressit siihen, että minkä tyyppistä se öljyn kuuluu olla. Mutta niin kuin kuluttajana mä lähtisin siitä, että jos sitä öljyä kuluu, niin se ei ole hyvä juttu. Mutta jos sitä kuluu, niin kuitenkin kannattaa muistaa lisätä sitä öljyä. Kun öljy palaa pois, onko se öljyn kuluminen iso asia? On. Eli se öljy ei suinkaan poistu sieltä auton järjestelmästä. Se öljy jää sinne eri osiin auton järjestelmään ja pidemmässä juoksussa se aiheuttaa sitten uusia haasteita, huoltohaasteita. Eli aina pitäisi pyrkiä siihen tilanteeseen, että se öljy pysyisi siellä moottorissa, niin silloin se auto toimii
puhtaammin. Jos moottori kuluttaa liikaa öljyä, tarkoittaako se aina käytännössä koneremonttia? Ei suinkaan. Yleensä tilanne on silloin sellainen, että se on jo pidemmän aikaa ollut tulossa se ongelma. Ja moottori on pikkuhiljaa likaantunut. Mutta yleensä siinä tilanteessa pitää teho puhdistaa. Ja tämmöisen tehopuhdistuksen avulla me pystytään saamaan liiallinenkin öljynkulutus aika tehokkaasti kuriin ja vähennettyä sitä selkeästi. Millä tavalla tämä öljynpuhdistus käytännössä tapahtuu? Öljynpuhdistus suoritetaan tämmöisen erillisen puhdistuskemian avulla ja sitä suositellaan tehtäväksi säännöllisesti jokaisessa öljynvaihdossa. Ja me puhutaan öljyhuollosta. Öljyhuollossa puhdistetaan moottori. Kun lika on saatu kunnolla poistettua moottorista, voidaan koneremontin tarve arvioida uudelleen. Kaasujalka kokeilee uusia ja mielenkiintoisia autouutuuksia. Tänään ajovuorossa on Kia Sportage kevythybridi. Tällä kertaa meillä on koeajossa Kia Sportagen kaksiteräinen diesel nelivetoautomaatti. Tämä on niin sanottu kevyt hybridi, eli 48 voltin järjestelmällä varustettu versio. Ja se kerää liikeenergiaa pysähdyksissä ja hidastuksissa ja sitten käyttää sitä sitten kiihdytyksissä hyväksi. Eli näin ollen saadaan vähän kulutusta pienemmäksi ja ajaminen muuttuu mukavammaksi ja lepposammaksi. Kia Sportage on hyvin lepposa ja mukava auto ajaa ja melutaso on erittäin miellyttävä. Kiihdytykset tosiaan paikalta lähtee varsin jouheesti ja pehmeästi, koska hybridijärjestelmä auttaa starteissa. Oikein mukava ja kiva peli, mutta nelivedon toiminnasta antaisin kyllä vähän miinuksia, että on aivan liian etupainotteinen neliveto ja takarenkaat tulevat ihan aivan liian myöhään työntöhommiin mukaan, että siitä suuri miinus. Tähän päivän Kia on täysin samalla viivalla kuin eurooppalaiset kilpailijansa ja monella tasolla jopa paljon etevämpi. Sportage näyttää erittäin hyvältä autolta, sporttinen ja mukava ajaa, tänne saa erittäin hyvän ajoasennon ja tilat ovat erittäin väljät ja mukavat, että kyllä tämä on, voi sanoa, että luokkansa yksi parhaimmista autoista. Ja näin nykypäivän autoissa, kun monessa on isoja kosketusnäyttöjä ja pyyhittäviä näyttöjä ja kaikenlaista vastaavaa, niin Kia näytössä on ja ohjaamossa on hirveästi nappuloita, mikä minua miellyttää hirveän paljon, että ei tarvitse penkilämmittimiä ja muita nappuloita ja säätöjuttuja etsiä tuolta ajotietokoneesta, vaan ne löytyy omien nappuloidensa takaa helposti. No Sportagellahan on hurja joukko kaikenlaisia kilpailijoita. Sieltä löytyy Hyundailta omaa, Volkkarilta, Skodalta, Fordilta. Niitä on kymmeniä kilpailijoita, että taistelu on tässä luokassa kyllä erittäin kova. Joten eiköhän se ole ostajan päättävissä, mikä sitä itseään mietityttää, mutta kyllä asettaisin tämän Kian ihan luokkansa kärkipäähän. Ja tämä koeajettu kaksiteräinen diiseli tulee aina tällä kevyt hybridijärjestelmällä. Ja muuten, jos Kia Sportagen ottaa esimerkiksi tällä GT-varustetasolla ja nelivedolla ja automaatilla, se on 1,6-litrainen turbodiiseli. Ja se on noin 4000 euroa edullisempi kuin tämä, mutta kyllä suosittelen mieluummin tämän valitsemista ja sijoittaa sen 4 000 enemmän kuin ottaa sen pienemmän version. Kia Sportage tarjoaa hulppaista tilaa ja mukavaa lepposta ajamista. Luistonestonappulan kun vielä saisi koetauluun ja vähän paremman nelivedon, niin tämä olisi oikein mainio peli. Annan tästä kouluarvosanaksi 8. Henry Fordin säätiö edistää moottoriliikenteen opetusta ja tutkimustyötä Suomessa. Säätiö järjestää esimerkiksi maksuttomia ajovalmennuksia Porvoon Premier Parkissa. Kyllähän täällä niin kuin Suomen mittakaavassa on niin kuin ihan ensiluokkaiset ja väittäisin, että vetäisi vertoja ihan maailmallekin, kun lähdetään koittaa. Että loistava rata, loistavat olosuhteet kokoustamiseen, sisätilat, saunatilat. Rata itsessään on loistava. Kuljettajan ajotaidot tulee hyvin esille siellä. Siellä on erilaisia vähän korkeuseroja, erityyppistä mutkaa ja mihin on saatu upotettua sit näitä omia meidän harjoitteita kanssa. Nyt ollaan täällä Henry Fordin järjestämässä ajovalmennuksessa. Mitäs tämmöinen koulutuspäivä pitää sisällään? No tuossa on pääsääntöisesti, kun puhutaan liikenneturvallisuuskoulutuksesta, niin siinä on lyhyt sellainen noin puolen tunnin
45 minuutin teoriaosuus, missä käydään läpi ihan näitä liikenneturvallisuusasioita. Vähän käydään läpi meidän harjoitteita tuolla radalla, opastetaan siihen ja muutenkin radalla toimimiseen. Sen jälkeen mennään radalle ja ryhmä koosta riippuen, niin ajoaikaa radalla 1–3. Ja siinä vaihdetaan kuskeja ja autoja sitten mahdollisuuksien mukaan sitten ja käydään koittaa niitä. Useampi kierros, jokainen pääsee kuitenkin ajamaan sitten. Ja siinä on sitten niin kuin varsinaiset rastipaikat on, mitä radalla on, niin pujotteluslaalomi, hätäkaistan vaihto jarruttamatta. Sitten puhutaan hirven väistöstä, eli esteen väistöstä jarruttaessa ja paluu vielä mahdollisesti omalle kaistalleen siitä. Sitten on kaarejarrutusta, eli ABS:ien varassa pyritään jarruttamaan autoja pysymään kaarteen suuntaisesti. Ja sitten meillä on vielä luistoympyrä, missä sitten asiakas ja kuljettaja voi koittaa näitä ajovakauden hallintajärjestelmiä luistoistojen toimivuutta. Mitkä ovat yleisimpiä ongelmia ajosuhteen, mitä täällä tulee ajoradalla vastaan? No just noissa harjoitteissa, kun mietitään, niin kuin, että pyritään olemaan niin kuin ääritilanteissa, niin kyllä varmaan se jarrun käyttö, eli sitä jarrupoljinta saa painaa ja siihen hypätään paniikinomaisesti tavallaan ja se ei mene niin kuin rikki. Sitten voi olla, ainakin alkuunsa on kanssa ne ratin liikkeet näissä ääriväistötilanteissa, niin ne on aika maltilliset, mihin on totuttu tavallaan normaaliliikenteessä. Et maltillinen jarrun käyttö ja ratin liikkeet on aika maltillisia, sellaisia rauhallisia, että niitä pyritään kaivaa sitten esiin sitä räväkkyyttä kanssa, mutta silti, että pysytään rauhallisena siellä ratin takana, eli määrätietoiset, rauhalliset, jämäkät liikkeet. Premier Parkissa autoja kokeillaan niin sanotussa ääritilanteessa. Minkälaisia asioita sieltä voi omaksua ihan tuonne päivittäiseen liikenteeseen? No, kyllä mä isoimpana pidän varmaan nimenomaan just näiden ajanvakauden hallintajärjestelmien niin kuin oppimisen ja tuntemisen justiinsa. Että kun jos joutuu siihen itse siihen väistö- ja ääritilanteeseen, niin tietää tavallaan, että miten toimia sit nykypäivän autolla niissä ääritilanteissa. Että ei tavallaan ohjaa väärin, miten ne järjestelmät on suunniteltu. Eli aikaa ennen ajovakauden hallintajärjestelmiä, niin kuitenkin se tyyli millä ajetaan ja ohjataan, on täysin erilainen. Pelkän ajovalmennuksen lisäksi täällä on myös tällaista asennekasvatusta. Minkälaisissa asioissa olisi kehitettävää niin kuin ajovalmentajan näkökulmasta? No, kyllä pääsääntöisesti itse ainakin, mitä tiellä liikkuu, niin siinä mielessä, että aika hyvin ihmiset käyttäytyy. Mutta kyllähän sellainen kiire, jatkuva kiire siellä liikenteessä, niin sen kun saisi pois. Ja tietyllä tavalla se havainnointi kanssa, etenkin Ruuhka-Suomen ja kaupunkialueella, kun ajetaan, että siellä tosissaan on muitakin tiellä liikkuja, jalankulkijoita, pyöräilijöitä, moottoripyöräilijöitä ja muita autoilijoita. Että semmoinen tietty kiire pois siitä. Kännykät, mobiililaitteet pois, että varataan oikeasti se keskittymiskyky siihen autoiluun sitten, kun autoratissa ollaan. Et ehkä se on se, kokisin, että nykypäivän suuri haaste. Mikä on yleisin palaute, minkä asiakkaita saatte ajovalmennuksen jälkeen? Kyllä pääsääntöisesti aika innoissaan on, että on kuitenkin valtaosalle niin kuin elämänsä ensimmäinen tilanne, kun ollaan ajoneuvolla niin sanotusti ääritilanteissa ja tehdään niitä. Ja se voi olla vähän jännittävää kanssa ja sitten se jännitys saattaa purkautua justiinsa siinä, että olipas nastaa ja hienoa ja opettavaista. Että pääsääntöisesti kaikki on aika niin kuin oppivaisia siinä mielessä ja tulee nimenomaan oppimaan, että kuunnellaan kouluttajien ohjeita tarkasti ja tehdään niin kuin neuvotaan ja sitä kautta opitaan. Ja pääsääntöisesti ja hyviä huomioita sieltä tulee asiakkaalta justiinsa, että huomaavat omankin kehityskaarensa vaikka 2 tunnin rataosion jälkeen. Että kyllä sitä kehittymistä tapahtuukin ja monet on ensimmäistä kertaa niin kuin ajoneuvon kanssa sellaisessa tilanteessa, että ajovakauden hallintajärjestelmät puuttuu peliin rajustikin ja monessa kohtaa, niin kyllähän se on siinä kanssa. Että. Kun autokuume iskee, se ei katso aikaa, paikkaa eikä elämäntilannetta. Vaihtoautomaa on autokaupan vaivaton vaihtoehto. Joo, tämähän on legasi 2,5-litrasella bensamoottorilla ja sitten CVT eli portaattomalla automaattivaihteistolla. Ja sitten niin kuin Subarussa aina, niin tässä on bokserimoottori ja sitten neliveto tulee vielä kaupan päällisinä tai mukana.
Millaiselle auton hakijalle tämmöinen Subaru oikein sopii? No, kun tilaahan on todella paljon ja iso auto, niin kyllä tämä nyt sopii ensisijaisesti perheelliselle, mutta sitten mä vähän sanoisin, että vähän sellaiselle konservatiiviselle ihmiselle, että en mä ehkä pääkaupunkiseudun urbaanille trendisetterille tätä suosittelua, mutta kesämökkeilijälle ja semmoiselle, joka harrastaa, niin sellaisille on vielä nelivetokin on niin kuin mukava lisä siinä autossa. Tämä kyseinen Subaru on kaasuauto. Millä tavalla se näkyy tai kuuluu tuossa ajaessa? No, se oli kyllä mulle itse asiassa yllätys, että se on kaasuauto, että se ei tunnu yhtään missään. Että se käyttäytyy kuin bensa-auto, eli meinas hyvä, että ei käsistä lähtenyt, että niin rivakasti lähti siinä. Kyseessä on 5 vuotta vanha Subaru. Millä tavalla vuodet ovat tätä yksilöä kohdanneet? No, tosi hyvin. Että välillä niin kuin miettii, että missä nämä kaikki 5 vuotta ja 103 000 kilometriä tässä oikein on. Et tuntuu melkein välillä, niin kuin, että tuossahan niin kuin saa puoleen hintaan käytännössä melkein ihan 6 auton. Mulla tuli ainakin semmoinen fiilis. Tosi siisti peli. Jos mietitään Subarun vuosimallia, kilometrejä ja hintaa, osuuko yhtään kohdalle ja millainen on tuommoinen yleisarvosana tästä autosta? Kyllä mä antaisin yleisarvosanan tästä 8,5-9-, koska tämä ihan ehkä on justiinsa auto mun makuuni, mutta sitten ne kilometrit ja vuodet, 103 000 kilometriä, niin jos nyt arvioidaan, että se pitäisi olla niin kuin jokaista 1000 kuutiota kohden auto kestäisi 100 000. Vanha kaava oli se, että 100 000 kilometriä, niin tämähän pitäisi kestää ongelmitta silloin 250 000 kilometriä. Enkä yhtään epäile, että jos huoltaa ajallaan, niin musta tuntuu, että tuolla hyvinkin ajaa huolettomasti sen 250 000 kilometriä. Eli vuosia ja kilometriä on vielä 150 000 edessä ja vuosia tavallisen ihmisen ajolla ties kuinka kauan. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Muista myös hakea ilmainen kaasujalkalehti telineistä ympäri Suomen. Nähdään taas viikon kuluttua. Moi moi! Yhteistyössä Turtlevaks tuotteet. Puolessa tunnissa naapurin kateelliseksi. Turtlevaks. Vaihtoautomaa ostaa ison autosi. Vaihtoautomaa ostaa pikkuautosi. Tule käymään. Vaihtoautomaa.com. AD jatkaa auton matkaa.